Yhteiskuntapolitiikka. Nykymenossa kaikkea suurta pidetään kauniina, tehokkaana ja tavoittelemisen arvoisena. Kuntia yhdistetään, kouluja lakkautetaan ja terveydenhuoltojärjestelmän tehokkuutta, kuuntele, taloudellista tehokkuutta rahassa mitattuna, uskotaan parannettavan luomalla virkamiesten jättikomplekseja. Miksi byrokratian ja paisuvan valvontaorganisaation kehittäminen on niin kiehtovaa? Miksi koulutuspolitiikan koordinointi ja suunnittelu ja mieletön elinikäisen oppimisen ideologia vievät rahat kunnolliselta peruskoulutukselta? Miksi kouluissa kasvattamattomat terroristit uhkailevat opettajia yhdessä vanhempiensa kanssa? Pienet kyläkoulut lakkautetaan ja pohjoisessa kuskataan lapsia jopa 150 kilometriä päivässä edestakaisin kouluun. Koulumatka vie lapsilta arkipäivän valveillaoloajasta jopa 20%. Tämä jatkuva leirikoulu syö peruskunnon poromiehen pojilta ja oppimismahdollisuudet joikhaajien tytöiltä. Olisikohan kristittyjen aihetta alkaa perustaa pieniä kristillisiä kyläkouluja ympäri maata? Tämän joulun hittijoulusikka on kasvanut satojen sikojen eläimellisissä oloissa. Kaukana, niin toivottoman kaukana on aika, jolloin kotiemakko parin porsaansa kanssa kasvoi läävässään. Setä teurasti sian hyvissä ajoin. Työkaveri kertoi pikkupoikana kesäkaveristaan Nasupötsi Heikkisestä, joka sitten yllättäen alkusyksystä hävisi. Ukki kertoi possun karanneen. Vasta vuosia myöhemmin kaverilleni selvisi, että seuraavan joulun pöytä notkui juuri Nasupötsin viljaruhosta. Miten inhimillistä verrattuna kuolleena lojuvan kaverin rinnalla keinotekoisesti lihotetun synteettisen juise-emakon kohtaloon. Ennen kannatti 2 lehmän, 3 kanan ja 2 lampaan pitäminen. Elämä pienviljelijä perheessä ja navetassa oli uomissaan. Nyt ei kannata edes monitusinaisen lypsylauman pitäminen. Kainuun itsenäistymishanke. Kainuun itsenäistymishanke etenee suunnitellulla tavalla. Heikki Kovalainen sen purjehdus suurlähettilänä maailmalla jatkuu hienoisista vastatuulista huolimatta. Elinkeinoministeri Juntunen siirtyy ministerikierrätyksessä puolustusministeriksi. Hänen asemapaikakseen tulee Vienon Karjala ja sen vapaushankkeiden edistäminen. Puolustusministerin toimialaan kuuluu jatkossa myös ulkomaalaisasiat ja rajat pidetään joka suuntaan kiinni. Suvivirttä lauletaan koulujen kevätjuhlissa ja kaikenkarvaisen suvaitsevaisuuden humaanit lähettiläät heitetään Kiantajärven syvyyteen. Talvivaaran kaivos parantaa kainuulaisten elinmahdollisuuksia ja luo taloudellisia edellytyksiä itsenäistymispyrkimykselle EU:sta ja Venäjästä vapaana puskurivaltiona. Ilmastopoliittinen osuus. Kainuun mies ei lopeta tervaksen polttelua ja pienhiukkaspäästöjä niin kauan kuin Brysselissä lasketaan paskaa puhdistamattomana jokeen. Niin kauan kuin eurooppalaiset massaturistit lentelevät Taimaahan makailemaan rannoille. Niin kauan kuin venäläiset pilaavat surutta Suomenlahtea. Sitä paitsi Kainuun metsät ovat täynnä niin hyvää puuta. Kansalaiset, olemme jouluilon juhlassa. Anna ilon hiipiä sisällesi. Älä ota rokotusta, influenssa leviää. Beetlehemin talliin syntynyt joulun lapsi on joka nyky-Suomessa olisi abortoitu sosiaalisiin syihin vedoten. Oli Jumalan poika, ilosanoman tuoja, rauhan rohtinas, joka syntyi maailmaan, kun Jumalan aika oli in. Beetlehemin talliin syntynyt joulun lapsi varttui mieheksi. Parhaassa iässään hän julisti olevansa maailman valo ja väitti, että hänen seuraajansakin olisivat sitä. Beetlehemin talliin syntynyt joulun lapsi kohtasi väkivaltaisen kuoleman silloisen maailmanmahdin virkamiehen pestessä kätensä. Uskonnollisten johtajien yöllisessä työpalaverissa oli päätetty toteuttaa hierarkian huipulta välähtänyt uskonnollispoliittinen idea. Parempi, että yksi kuolee, kuin että kaikki kuolevat. Beetlehemin talliin syntynyt joulun lapsi voitti kuoleman. Hänen ruumistaan ei voinut hautakivet pidätellä. Beetlehemin talliin syntynyt joulun lapsi astui ulos meidän 3 ulottuvuudestamme. Hän nousi sinne, mistä oli tullutkin. Beetlehemin talliin syntynyt joulun lapsi on luvannut tulla perustamaan maan päälle rauhan valtakunnan. Sen rinnalla kalpenee Kainuunkin itsenäistymishanke. Tässä on Raamatun ilosanoma lakka supussa.
Anna sen kypsyä elämässäsi. Älä syö raakana. Lopuksi toivotetaan kaikille asukkaille riemullista joulujuhlaa. Paimenet kuulivat ja näkivät 3D:nä enkelikuoron jouluilon julistuksen. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra. Kuuletko sinä tämän jouluilon julistuksen? Kaikukoon läpi valtakunnan ilouutinen. Pimeään on syttynyt valo. Nyt kannattaa iloita. Tämä ilo kestää. Ja sitten vielä sama ruotsiksi. Till slut önskas alla invånare frötjerik påsk. Kun pääsy pitkään on matkan päässä ja metsä autio laulut on. Se joulun Suomi onnen tuo ja mielet nostaa luojan luo. Ei valtaa eikä kultaakaan, vaan rauhaa päälle maan. Joulu on lasten juhlainen rato. Pienen Petin portailla oli tyttö kultaa. Tule varpu riemulla, ota siemen multa. Titta, titta, tipe, tipe, titta, titta. Tervetuloa on siellä monenlaista, monenlaista. Kuiske, laulu, ilta ruokamaista, ruokamaista. Suuri laittanut riemu onneen. Jeesus Mä puolustan aina. On täällä kasvia lisää ja onko ihan siika kovaa oikeesti? Meikä haluaisi ihan hullun. Mutta meikä ei saa laulaa. Niin, hei, vähän ois hyvä. Oikeesti. Hyvin.